Koulutettukin sielunhoitaja tuntee itsensä joskus neuvottomaksi. Seurasin hiljattain erään ystäväni sisäistä kamppailua vakaumuksen asiassa. Vaikka olen tuntenut hänet pikkupojasta asti, en osannut muuta kuin kehottaa häntä seuraamaan sydämensä ääntä. Tunsin itsekin valtavaa helpotusta, kun hän lopulta teki sen. Sellaistahan elämä on. Uutta ei voi saada, ellei uskalla luopua vanhasta. Nitsoral. Tehokas hilselääke apteekista. Digitaalisen ajan TV. Sony Vega. Kun kansas elämä voisin kai loputtomiin ja niin kauan, kaikesta nauttisin kauan, elämi kannaisin. Hyvä klassikko kohottaa aina tunnelmaa niin kuin Kulta Katriina. Koko viikon kiire painaa, joka päivä paine ahdistaa, se käskee vaatii muutaa, joka hetkeen työtä vaan. Täällä tuhlata ei aikaa, sillä suuri karuseli pyörii vain, se vauhtii meidät vaatii, eikä anna seisantaa. Viimein koittaa päivä tuo, joka tauon työhön suo, mutta vielä vähän aikaa sitä ennen kiire painaa, koko viikon paine ahdistaa, se käskee vaatii. No hei Kulta, viisitkö käydä kaupassa vielä siinä kotimatkalla? Mulle tuli yllätystreeni. Burana Caps -nestekapselissa lääkeaine on valmiiksi liuenneena. Kirkkaasti erilainen. Sony Koufaxille. Lapsen adoptoiminen oli parasta, mitä ikinä tapahtui. Hänen rakkauselämälleen. Big Daddy. Learn WAP. Competition. DJ Esku. Mikä ihme kilpailu? Mitä minä voitan? Voittaja saa mun henkkoht puhelimen ja radiolinja antoo lohdutuspalkinnoksi vielä 5 Nokian WAP-puhelinta. Osallistu netissä tai WAPissa. Radiolinja GSM, jotta suomalaiset voisivat puhua enemmän. Yeah.